Tervetuloa, tervetuloa. Ottakaa siitä suojapussukat jalkoihinne, niin päästään katselemaan peremmälle. Tämä on aivan ihana kohde. Ihan muutto valmis ja siis todella rauhallinen. Ja tilaa riittää. Tontillahan on mittaa huikeet 715 neliökilsaa ja asuinpinta-alaakin on 213. Tämä on siis aivan huikee. Ja sijainti on mitä keskeisin. Ihanaa korkeata tilaa, on tilaa hengittää. Ja kattokaa näitä materiaaleja. On lasi, on kiveä, on puuta. Ja kaikki on laitettu tosi hyvällä maulla. Ja niin kuin näette, kaikki koneet on rosteriin. Onpa kiva. Ja kulkuyhteydet on todella hyvät. Aika raju. Joo, eikö se ole raikas väri? Ja sit mikä on kiva, niin tää on hirveän valosa. Siis päiväsaikaa. Ja onhan täällä tietenkin ihan kivat nämä valaisimetkin. Kaunista. Ja tää meri. Tää meren läheisyys, kuulkaa, on ihan mieletön etu. Tähän rantaan mahtuu vähän isompikin purkki, jos tulee vaikka vieraita. Ja tää kuisti on kiva. Aurinkoisena päivänä voi paistatella tuossa päivän varjon alla ja sillain. Joku on muuten joskus pitänyt semmoista puutarhatonttuakin tossa. Kato kasvihuone. Voi kuule, täällä on monta, paljon isompiakin. Ja kyllä, tää puistomainen ympäristö on aivan ihana kasvupaikka lapsillekin. Jos te aiotte lapsia tehdä, on raikasta ilmaa, turvallisuutta, on liikennettömyyttä. Mutta nyt mä joudun kertomaan teille, että nyt pitää sitten toimia nopeasti. Tää tulee menemään nimittäin ihan käsistä. Kyllä me otetaan tää. Loistavaa. Aivan loistava valinta. Ei kun nimet paperiin. Siis asuks nää kaikki täällä? Sanoksi jotain putkiremontista?